Mä näytän teille vähän sitä sieltä sisältä. Eli tän on tehnyt 2 suomalaista naista. Tää on painettu Suomessa, suomalaisessa painossa, eli avainlipputuote. Ja ensimmäisenä tässä on muovikansi. Sitten on muovitasku, jolla voidaan tää profiloida. Joko vaikka omalla lapsen kuvalla tai sitten yrityksen tai yhdistyksen tai jonkun seuran sivulla, millä tahansa. Tai toinen vaihtoehto on sitten 100 kappaleesta pystytään jo profiloimaan koko kalenteri yrityksen näköiseksi. Tässä on kuitenkin perusharmaa tämä virallinen kansi. Sitten on sisällysluettelo, eli näette, että nyt ei ole kyseessä ihan mikä tahansa kalenteri, vaan tosi kattava kaiken kaikkiaan. Tämä on tämmöinen ensimmäinen painos, joka otettiin tuolta painosta, vaan että me saadaan näytettyä teille. Eli ensimmäisen aukeama näyttää tältä. Eli siellä on tärkeitä päiviä ja suunnitelmia. Sä näet koko vuoden sitten kerralla tästä. Ja kaikki sivuja mä nyt ei pysty millään näyttää tietenkään, mutta muutaman jutun. Viikkoaukeama näyttää tältä. Tähänkin on tullut jo muutamia muutoksia. Esimerkiksi kellonajat tulee tänne, mutta sitten niin kuin näette, niin tässä on jokainen päivä on yhtä pitkä, koska osa tekee töitä myös viikonloppuisin, niin ei haluttu sitten tehdä niitä eri kokoisiksi. Täällä on aina to-do-paikka, mitä viikon aikana vähintään pitäisi saada tehtyä. Sitten täällä on tavoitteita ja onnistumisia, mitä voi kirjata ylös. Mulla on esimerkiksi tässä vaikka maanantai kohdalla niin tavoitteena uusi asiakas. Tiistaina onnistuminen on tullut myyntiä, se mitä mä oon toivonut. Täällä on myös paikat vapaapäiville. Ne on aika tärkeitä myös meille. Alas tulee repäisyviivat, niin että löytää aina helposti sitten, että missä on. Jokaisen kuukauden alussa on aina tällainen ruokasuunnitelma, mihin pystyy kaikki kuukauden ruuat suunnittelemaan vähän etukäteen, joka helpottaa, ja sitten on muistilista. Sekä sitten vähän seurataan taloutta, eli tulot ja menot. Sekä sitten on muuta tilaa. Ja sitten tässä kalenterissa on tämmöinen tumma musta viiva täältä. Eli sieltä löytää sitten, mistä tavallaan tämä vuosikalenteri loppuu, ja sieltä alkaa sitten itse tämä sisällysluettelo, jossa on ihan hirveä määrä kaikkea ihanaa täytettävää, ajatusta herättävää ja semmoista. Siinä on sisällysluettelo, jotka on numeroitu, eli ne löytyy täältä sitä aina helposti, mitä haluaa etsiä. Täällä on muun muassa 100 unelmaa ja tavoitetta voi täyttää vuoden aikana. Ja sitten niitä voi pyöritellä ja väritellä sitä mukaan, kun ne on tavoitteet on tullut toteen. Ja tietenkin sitten, kun ne unelmat on laitettu paperille, niin täällä on kartta, joka ohjaa sitten, että niistä unelmista tulee totta. Täällä on tosi paljon erilaista. On otettu huomioon myös se, että miten käytän aikani, pystyy sitä vähän hahmottamaan, vastailemaan. Sitten täällä on parisuhteelle ja perheelle oma aikaa. Hyvinvointi, mitä se hyvinvointi merkitsee. Ja aina täällä on muun muassa liikuntakalenteri, jokaiselle kuukaudelle omansa, sekä tämmöinen diagrammi, mistä pystyy seuraamaan sitä liikuntaa. Täällä on ihan hirveästi kaikkea. Työn ilo, mistä me nautitaan, kun me tehdään töitä. Mitä voisi tehdä vähemmän, mitä enemmän. Tämmöisiä ajatuksia herättäviä juttuja. Se, mistä mä tykkäsin ennen kaikkea oli, täällä on muun muassa lahjaideat, eli kaikkea mitä tulee vuoden aikana mieleen, jotain hyviä lahjaideoita, koska kaikki tietää, että jouluaikana hirveä stressi, ei muista yhtään mitään hyvää ideaa, niin niitä voi vuoden aikana kerätä tänne ja laittaa euromäärätkin talteen. Ja sitten voi ihan niin kuin nimi, että ketä on ollut kilttinä tänä vuonna. Yllättävän pitkä tämä lista on. Sitten täällä on tosiaan on lukujärjestys erikseen, mutta sitten on myöskin viikko-ohjelma. Mä esimerkiksi käyn vaikka paljon punttisalilla, niin sitten ne pystyy vähän hahmottaa sitä omaa käymistä ja sen semmoista. Sitten täällä on tosi paljon tyhjää paperia, viivallista sekä ihan valkoista. Ja sitten mikä on kiva on se, että tänne saa myös ruutuvihkon, koska mä ainakin itse omassa työssäni tarviin paljon suttupaperia, koska täällä on tämmöinen vino-muovi, jolla me saadaan pysymään toi vihko tuolla kiinni. Se on aina mukana. Eli tällainen.